No varmaan, niin luisteluvoimaa ainakin yritän tuoda ja semmoista asennetta ja hyvää asennetta ja nopeutta. No hyvällä mielellä, että kiva palata takas kotiin niin sanotusti. No ei mitään erikoista, että ihan perus nuoren miehen hommi. No ei oo mitään yksittäistä, että kyllä silleen niinku kokonaisvaltaisesti kato hyviä pelaajia. Joo, ihan hyvillä mielin, että muutama peli tuli siellä pelailtua ja nyt on ollut pari aika rikkonaista kautta itsellä tässä, niin ihan hyvillä mielin, että näen tämän tosi hyvänä haasteena ja mahdollisuutena itselle tällä hetkellä, että hyvillä mielin. Toivottavasti maalintekovoimaa ja luisteluvoimaa. Niitä ainakin maaleja itseltä ainakin odotan, että pystyisi sillä tavalla auttaa joukkuetta sitten voittaa pelejä. Ei todellakaan ollut. Siinä oli vähän kaksijakoiset tunteet itsellä viime kauden jälkeen, että oli aika heikko kausi siinä alla ja sitten täältä päin oltiin yhteydessä hyvissä ajoin, niin oli kyllä helppo päätös lähteä tänne. Et varsinkin kun muutama munkin kaveri sieltä Vaasasta niin tuli mukaan, niin se helpotti päätöstä entisestään. No sitä ei ihan kauheasti ole, mutta kavereiden kanssa olemista ja silloin tällöin kai tyttöystävän kanssa pitäisi yrittää olla. Siinähän ne sitten melkein onkin. No, kakkosdivari pääkaupunkiseudulla, niin siellä on myös samalla lailla kuin täällä niin paljon hyviä pelaajia ja kyllä sielläkin vauhti on ihan kova ja täälläkin niin täällä ehkä voi olla vielä suuremmat ehkä tasaerot. Täällä niin parhaat pelaajat on niin oikeasti tosi hyviä. Ja niin. Suurin syy minkä takia, tai itse asiassa kaksi suurinta syytä minkä takia tulin just Jeppikseen, niin toinen oli, että tänne oli tulossa myös tuttuja, esim. Bränderi ja Nylund ja Vähämaa ja kumppanit ja sitten toinen syy oli, että valmentajat oli tosi kiinnostunut, niin se vaikutti kaikkein eniten. No, varmaan mun vahvuudet on niinku kiekollisessa pelaamisessa ja hyökkäyspäädyssä, niin ehkä sitten sitä kautta niinku erilaisia ratkaisuja hyökkäyspäädyssä. No, lätkän ulkopuolella niin mä opiskelen Vaasassa yliopistossa kauppista ja itse asiassa nytten niin just mulla on aika heikkoja noin kielet, niin itse asiassa opiskelen just ruotsia ja englantia lähinnä.